Eli me ollaan täällä Halikossa, varsinaisessa Suomessa, ja tänään aiheena on erityisesti vehnä, siihen kasvun sääteet sekä tautiaineet. Silloin kun me ollaan täällä Varsinais-Suomessa, missä aika usein kevät kuivuus on uhka ja sitten maalajit on vielä vähän raskaampia, usein savisempia, niin kasvunsäädekäsittelyn suunnitelma niin vehnällä kuin muillakin viljoilla niin kannattaa tehdä jaettuna käsittelynä. Silloin me saadaan etuna se, että meillä on ensinnäkin kertakäyttöisesti niin pienemmät annokset, milloin se riski on pienempi, ja toinen me voidaan paremmin sovittaa sitä olosuhteiden mukaan. Et jos tuleekin haastavat olosuhteet, iskee se kuivuus päälle, niin me voidaan jättää sieltä välistä se yksi kasvunsäädekäsittely ja tulla sitten myöhemmin, kun ollaan jo etukäteen varmistettu, että tankkiseokset on siihen sopivat. Miten sitten katsotaan, että mistä on semmoinen hyvä hetki? Et esimerkiksi alkuvaiheessa pensomisen aikana se Modus Evo 0.25 annoksella, niin onko siellä hyvä, riittävästi vettä, niin on se, että lähdetään kaivamaan sinne juuristoon esille sitä juuristoa. Katsotaan, onko siellä viljan juurien saatavilla tarpeeksi kosteutta. Ja hyvä semmoinen nyrkkisääntö, että jos siitä maasta, mikä sieltä juuren kohdilla on, niin siitä saa puristettua pallon, mikä pysyy kasassa, niin silloin voidaan ottaa se kasvunsäädekäsittely mietinnän alle. Toki totta kai, jos sääennusteet lupaa siitä eteenpäin, että kuivuus jatkuu ja hellen lukemia, niin silloin kannattaa miettiä sitä annosta sitten tarkentaa alaspäin tarvittaessa. Vehnän suhteen tällä alueella erityisesti on myöskin se, että aika usein, jos käytetään näitä valikoivia juolavehnän aineita siinä samalla rikkakasvintorjunnassa, niin silloin riittää se yksi käsittely sinne alkuun tai voi hyvin riittää. Mutta jos tulee rehevä kasvukausi ja mennään myöhemmin uudestaan, niin sinne sitten hyvänä vaihtoehtona on tämä vanha, tutumpi Modus M-valmiste, koska se on hiukan hellävaraisempi ja vaikuttaa hitaammin, niin se on siinä vaiheessa hyvä siellä korren kasvun vaiheessa. Ja sama juttu siinä on myöskin, että annosmäärää voidaan siinä tarkistaa paremmin. Vehnän tautitorjunnassa vanha tuttu Amistar on yhä edelleen hyvin toimiva valmiste, koska meillä Suomessa tämä samanlainen resistenssiongelma, mitä muualla Euroopassa on tavattu, niin se ei ole yhtä laaja. Amistaarin viherrysvaikutus ja tautiteho kannattaa nyt käyttää hyödyksi siinä viljan kasvun T1-vaiheessa. Silloin siellä yhteystämisteho on suurimmillaan ja kasvustomassani lisääntyy vauhdilla. Amistar toimii siinä vaiheessa myöskin hiukan antioksidanttina, eli se suojaa sitä vehnää stressitekijöitä vastaan ja vedenpuutetta vastaan. Ja sitten se on erittäin systeeminen valmiste, niin se liikkuu sieltä myöskin uuteen kasvuun, tuoden siinä mukana sitten tautisuojaa samalla. Myöhemmässä vaiheessa kasvukaudelle sitten vehnällä se on tähkällä tulovaihe, missä tehdään se päätorjunta, niin sinne laitetaan elatusera, mikä on markkinoiden tehokkain valmiste suojaamaan ne vehnän lehdet ihan sieltä tyvestä kärkeen saakka. Elatuseran tai solatenoltehoaine, se antaa pitkän tehoajan, pitää taudit loitolla, lehdet pysyy terveinä, vihreinä ja ne tuottaa sen sadon. Vastaavasti elatuseralla ei ole sitten samanlaista viherrysvaikutusta, mikä myöhästyttäisi sitä sadon valmistumista, kuin mitä on sitten näillä stropilurinivalmisteilla. Eli muistakaa se, että sato kasvaa lehdessä.